Jumalalle ei totisesti ole mikään mahdotonta. Kuuntele, minä luen sinulle ensin tältä sanasta. Psalmista 36. Herra, sinun armosi ulottuu taivaisiin, sinun totuutesi pilviin asti. Sinun vanhurskautesi on kuin Jumalan vuoret, sinun tuomiosi niin kuin suuri syvyys. Ihmistä ja eläintä sinä autat, Herra. Amen. Minulla on tässä vieressä isä ja tytär. No, tämä on lyhyesti heitä sinulle haastatella ja sä saat kuulla, että mitä on tapahtunut heidän elämässään. Kuinka sä olet? Jarkko. Annika. Eli tässä on isä ja tytär. Vuoden alussa tämä Jarkko-niminen mies otti puhelu Ouluun ja halusi pyytää multa rukousapua. Voit sä itse vähän valottaa, että mikä silloin oli tilanne? Tilanne oli sellainen, että elettiin tammikuuta ja Annikalla oli silloin poni hyvin sairaana. Että se poni on hirveän tärkeä ollut tälle tytölle. Että, ja hevosihmisiä kuollaan molemmat ja silti se poni on hyvin pienestä saakka tytöllä ollut. Ja välillä kun on ollut elämässä erilaisia vaikeuksia, minulla lähinnä. Ja, ollut kaikennäköistä alkoholiongelmaakin tämä poni näki, isänä katsoin aina sitä, kun se poni tavallaan oli Annikan sellainen kaveri ja tyttö kasvoi sen ponin kanssa. Mm-hmm. Et sellainen, ne oppi erilaisia asioita ja minä tietysti sit opetin vielä siinä, mutta oli monenlaista hankaluutta elämässä silloin, todella paljon. Jumala otti minulta sen alkoholiongelman pois. Se otti sen niin totaalisesti, että minä en olisi ikinä siihen itse pystynyt. Minä yritin ja vaikka millä tavalla, mutta Herra otti sen pois. Ja sitten se tosiaan, niin se tilanne meni siihen, että Annikalle se poni oli rakas ja minä sitten, se että oli hirveä katsella, kun tytär kärsi ja poni kärsi. Ja rukoiltiin ja toin sitten asian meidän seurakunnassa kerran esille. Ja päätin sitten eräänä päivänä soittaa Pirkolle ja pyytää vielä rukousta. Annika, miltä sinusta silloin tuntui, kun sun paras kaveri ja ystävä oli tilanteessa, mistä isäs kohta kertoo ja se oli semmoinen juttu kaveri ja sä varmaan kerroit sille ponille kaikki jutut ja hän ei koskaan sanonut vastaan. Kuunteli aina, vai mitä? No joo. Yleensä niin. Yleensä niin. Oli hyvä kuuntelija, mutta vähän huono keskustelija. Joo. Joo. Kerroit Jarkko jossakin rukoushetkessä saaneesi jonkun sanan. Olimme rukoilleet sun puolesta. Se liittyi isään ja lapseen. Joo. Se oli silloin, kun ensimmäisen kerran olen ollut Pirkon kokouksessa joskus, sitten on muutamia, 3-4 vuotta ehkä. Silloin vaan, kun menin rukoiltavaksi, Pirkko sanoi sellaisen, mitä kukaan muu ei tiedä minun elämästäni tietystikään kuin minä itse, että pieni poika pimeässä pelkää isää. Ja sillä hetkellä mä tajusin, että se tarkoittaa sitä, mitä mä oon joskus 7-8 vanhana tehnyt, eli rukoillut ja pelännyt Jumalaa tavallaan, että Jumala on ankara. En ole tajunnut sitä ollenkaan, että Jumala on rakastava. Mm. Ja sillä tavalla mun elämä kääntyi, että Jumalasta tuli rakastava, välittävä, eikä ankara, pelottava. No. Kun soitit tammikuussa, niin sinulla nyt oli sitten vähän erilaista asiaa. Joo. Taivaan isälle. Oli, että tosiaan niin soitin Pirkolle silloin sanoin, että poni on hyvin sairas. Että eläinlääkäri oli käynyt katsomaan sitä perjantaina ja se oli keskiviikkopäivä seuraava viikolla, kun soitin Pirkolle ja eläinlääkäri oli sanonut, että tilanne on erittäin vakava ja että jos poni siitä paranee, niin menee jonkun aikaa, sanottiin näin. Ja mikä se sairaus oli? Se oli kaviokuume. Kaviokuume. Se on hevosilla yleensä semmoinen
jos hevosilla on vaikeita pahoja sairauksia, niin se on kolmen joukossa yksi niistä vaikeimmista. Sanoo hevoskouluopettaja. Ja tosiaan niin soitin Pirkolle sitten ja kerroin tämän tilanteen, miten tämä on. Eilispäivänä tosiaan olin seurakunnassa sitä ja siellä vähän arvailin, että uskaltaako tämmöistä asiaa ylipäätänsä tuoda ihmisten ilmoille, että joku pyytää eläimelle rukousta. Se tuntui minustakin vähän sillä tavalla, mutta sisimmässä koko aika Jumala puhui ja sanoi jotenkin, että tuo se asia. Ja niin minä rohkasin ja silloin niin minä rohkasin soittaa vielä Pirkollekin silloin. Ja kun rukoiltiin siellä, mä muistan sen rukoilin parkkipaikalla toisessa päässä Suomea tietysti. Ja Pirkko rukoili ja sanoi, että Jarkko kuule, tämä poni paranee. Se tulee täysin terveeksi. Musta tuntui aivan uskomattomalta sillä hetkellä se, että sitten mun tuli mieleen ensimmäiseksi siinä tavalla, että no joo, että luottamus oli siihen hirveä. Niin tulee tietysti tapahtua, mutta mä en uskonut, että se tapahtuu niin kuin näin. Mä voisin kuvitella, jos mä olisin ollut siellä tallissa, se olisi tapahtunut näin. Koska kun tilanne oli se, että mä olin aamulla käynyt katsomassa sitä ponia, joka makas ja kaviot tuli kuumat ja pulssi jaloissa. Ja kun mä tuun 4:30 jälkeen töistä, se poni seisoo karsinassa, kaivaa ja pyytää ruokaa. Halleluja! Ja ei minkäänlaista pulssia jaloissa, ei mitään. Se oli niin totaalinen, että se oli ihme. Amen. No mites Annika, olitko sinä ensin toteamassa sen vaiko iskä? Kumpi? Isi taisi. Joo, no tuliko sulle ilosanoma piankin? Joo. Joo, no miltä se tuntui? Alma on terve! No en mä muista oikein kuin sitä jonkun aikaa, mutta oli se aika erikoista sille. Amen. Näytä nyt sitä Alman kuvaa. Siellä on. Ja mitä sä Jarkko kerroitkaan, että tää on voittanut aikaisemminkin, mutta nyt sitten? No, on voittanut aikaisemmin, mutta tosiaan on pystynyt vielä kilpailemaan ja paransi ennätystään ja oli toinen tässä jonkun aika sitten, että se on niin kuin sillä tavalla vielä, että ylipäätään se pystyy niin kuin kilpailemaan, että yleensä nämä ponit jää niin sanotusti, että niillä ei se kilpaileminen enää tule kuuloonkaan, mitkä niin kuin voisi sanoa normaalisti paranee, jos nyt näin ottaisi, mutta se oli niin kuin se oli niin valtavaa. Amen. Kuuntele. Herra, sinun armosi ulottuu taivaisiin, sinun totuutesi pilviin asti. Sinun vanhurskautesi on kuin Jumalan vuoret, sinun tuomiossa niin kuin suuri syvyys, ihmistä ja eläintä sinä autat, Herra. Ja vielä, psalmi 145, sinä avaat kätesi, ravitset suosiollasi kaikki, jotka elävät. Aamen. Kunnia Jumalalle. Aamen. Ja siinä vielä se, että tämä poni, mehän kutsutaan, Annika voi sanoa, mikä Alman tämän hetken toinen lempinimi. Evankelista. Evankelista! Että tätä sanomaa on viety monelle ihmiselle ja kyllä monet on päätänsä pyöritelleet, mutta kaikki on kuunnelleet ja ihmetelleet ja kyselleet vielä uudestaan sitä. Että se... Voimme iloita todella siitä, että Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Mutta me ihmiset ollaan monta kertaa niin arkoja ja epävarmoja. Kohtaamaan. Me peljätään niin kuin rankaisevaa Jumalaa. Niin kuin veli tuossa todistuksessaan sanoi, että hän niin kuin tavallaan pelkäsi taivaan isää, koska hän pelkäsi, hän piti häntä vähän rankaisevana ja kovana isänä. No, kyllä Jumala ei todellakaan siunaa syntiä eikä hyväksy sitä. Kyllä hän ojentaa meitä silloin, jos synti alkaa kietomaan ja houkuttamaan ja jos syntiin tulee jo langituksikin. Mutta Jumala armossaan myöskin on voimallinen oksastamaan uudelleen. Sanan mukaan. Monet uskovat elävät jonkunlaisessa pelossa. Kyllä pelko, paljon pelkosana mainitaan Raamatussa lukemattomia sekä uudella puolella että vanhalla puolella. Monella tavalla, monessa mielessä. Jumalan pelko on sitä tervettä pelkoa, sitä Jumalan kunnioitusta. Mutta sitten
mä oikein katsoin Raamatusta sen paikat, milloin minä, mistä kohti minä huomasin ensimmäisen pelkosanan. Ja tiesitkö, missä se löytyy? Ihan ensimmäinen Mooses 3. luku, jossa sanotaan, että Aatami ja Eeva, niin he lymysivät, koska he olivat tehneet synnin Jumalan tahtoa vastaan. Ja sana sanoi, että Jumala liikkui siellä ja huuteli, missä olette? Missä olet, Aadam? Missä olette? Ja sana sanoi, että ja Aadam pelkäsi. Hän sanoi, että minä pelkäsin sinua. Ja sen takia minä lymyisin. Ajattele, heti sen jälkeen, kun oli huoleton elämä ollut, Aadam sai valtavan tehtävän. Hän esimerkiksi nimitti kaikki eläimet. Se oli valtava helppo elämä, luonnollinen elämä. Hän oli siellä eläinten joukossa ja Jumala näki hyväksi sitten antaa hänelle parhaan ja paremman avun. Hyvän avun. Paremman avunko? Hyvän avun ja sopivan avun. Eikö niin? Ajatelkaa, miten synti välittömästi antoi tämmöisen negatiivisen tunteen. Tuli pelko ja epäilys. Piti lymyitä mennä piiloon. Mooseksen kirjassa sanotaan myös ensimmäinen Mooseksen kirja 26 luvussa näin, 24 jakeessa. Iisakille Jumala puhuu näin. Minä olen sinun isäsi Abrahamin Jumala. Älä pelkää. Mä oon niin kuin siunaa, kun mä luen täältä sanasta, miten monta kertaa Herra aloittaa sanalla, älä pelkää. Hän tietää, miten ihminen on epävarma ja epätoivoinen ja Herra näkee sen pelon meidän sydämen maaperässä. Hän sanoi, älä pelkää, minä olen sinun kanssasi ja siunaan sinua. Iisak saa sanat Jumalalta, minä olen, mitä oli, minä olen. Hän oli jo suuri Jumala, pyhä Jumala. Sanassa minä olen kätkeytyy ja hänen pyhyytensä. Sinun isäsi Abrahamin Jumala, älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Ja mitä vielä? Mitä meiltä vielä puuttuu, jos Jumala on meidän kanssamme? Mitä puuttuu? Herralla sanoo, että mä siunaan sinua. Amen. Lukuisissa vanhan testamentin paikoissa kerrotaan, vanhan liiton paikoissa kerrotaan pelkoasioita, mutta mä luen sun kanssa nytten täältä Jesajan kirjasta, luvusta 41, kuuntele. Älä pelkää. Sillä minä olen sinun kanssasi. Älä arkana pälyile, sillä minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua, minä autan sinua, minä tuen sinua vanhurskauteni oikealla kädellä. Jumalan oikea väkevä käsikulle, kun laskeutuu ihmisen ylle, pienen saviastian elämän, seurakunnan ylle. Me voimme olla varmoja siitä, kun Jumala väkevällä kädellä siunaa seurakuntaa. Tämä seurakunta on siunattu. Mutta jos siellä seurakunnassa on jotain piilotettua, jotain kätkettyä, niin kuin ikävä kyllä voi sanoa, tänä päivänä on seurakunnissa piilossa ja kätkössä asioita, joita ajatellaan, että sitä ei kukaan tiedä. Jopa niin, että joku pitää toisen vaimoa. Ja se on piilossa. Se on piilossa, mutta Jumala kyllä tietää. Jumala kyllä näkee. Ei voi niin salattua asiaa meidän elämässä olla, mitä Jumala, pyhä Jumala, Herra Seepaat ei näkisi. Hän tutkii, tiedätkö, sydämen syvyydet ja salaisuudet, jopa Jumalankin salaisuudet, henki tutkii, sanan mukaan. Älä arkana pälyille, sillä minä olen sinun Jumalasi, minä vahvistan sinua. Minä autan sinua. Minä tuen sinua vanhurskauteni oikealla kädellä. Katso, häpeän ja pilkan saavat kaikki, jotka palavat vihasta sinua vastaan. Aamen. Joku sanoi ihan hiljattain minulle, että mulla on niin suuri vihan tunne. Joku ystävä, joka koki tulleensa loukatuksi ja petetyksi. Mä ollaan niin valtava vihan tunne. Me tiedetään, että viha ei sanan mukaan tee miehelle oikeutta ja meidän tulee vihasta sanoutua tavallaan irti. Tai pyytää Jumalaa, että vapauta minua näistä vihaa mielisistä tunteista toista ihmistä kohtaan. Jotka palavat vihasta sinua vastaan, tyhjiin raukeavat ja hukkuvat, jotka sinun kanssasi riitelevät. Hakemallakaan et löydä niitä, jotka sinua
sinua vastaan taistelivat, tyhjin raukeavat ja lopun saavat, jotka sinun kanssasi sotivat. 13. jäis sanoo täällä Jesaja 41, sillä minä Herra sinun Jumalasi tartun sinun oikeaan kätesi, minä sanon sinulle, älä pelkää, minä autan sinua. Eikö ihana sana? Kun me ollaan niin tukkaisessa tilanteessa, me ollaan sellaisessa, ehkäpä meillä on joku yllättävä, vakava sairaus tullut meihin, josta lääkäritkin sanoo, vähän toivoa antaen. Sitä lääkitystä, mitä voidaan antaa. Ja olla ihan yksinä turvattomina. Voi miten paljon on tänä päivänä Herran seurakunnassa niitä, jotka on niin yksinäisiä ja turvattomia. Hädässä ja ahdingossa. Vaikka sanan mukaan meillä pitäisi olla yhteys toisiimme. Meillä tulisi olla rakkaus toisiimme niin, että me ei ketään hyljätä eikä unohdeta sitäkin. Sana sanoo, että heikkoakin tulee hoivata. Amen. Ja sellaista vaivaista auttaa, ja joka on hädässä ja puutteessa, niin hänelle tulee viedä, mitä häneltä puuttuu, siitä meidän omasta yltäkylläisyydestä. Miten ihanalta kuulostaa sinusta ja minusta se, kun Herra sanoo, älä pelkää, minä autan sinua. Älä pelkää, Jaakob, sinä mato, sinä Israelin vähäinen väki, minä autan sinua, sanoo Herra, ja sinun lunastajasi on Israelin pyhä. Amen. Onko täällä yhtään, onko kotona siellä yhtään ja onko tässä tilassa yhtään kuninkaallasta? Halleluja. On monta taivaallisen kuninkaan perheväkeen kuuluvaa tässä. Ajattele, miten meillä on valtava näköala sitten eränä päivänä. Täällä se ei välttämättä ole sitä. Voi olla, että se on hyvin ahdasta se elämänpolku. Voi olla, että todella joutuu tiukkaan tilanteeseen, joutuu niin kuin omasta paikastaan taistelemaan. Saattaa olla, että sinä olet perheessäsi ainut uskova. Sä oot joutunut käymään valtavia taisteluja, että sä säilytät uskosi. Ja että sä jaksasit vieläkin rukoilla noiden oman perheen puolesta, jotka näyttää niin olevan vasten minun uskoani. Ja kuitenkin Herra sanoi, että minä olen sinun kanssasi. Älä peräänny. Älä lakkaa kesken. Älä lakkaa rukoilemasta. Äläkä pelkää. Hän sanoi vielä täällä luvussa 43 Jesajasta. Nyt näin sanoi Herra, joka loi sinut Jaakob, joka valmisti sinut Israel. Älä pelkää, sillä minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Kenelle sinä kuulut? Mä ainakin kuulun Jeesukselle. Kuulutko nää? Herra on sun nimeltä kutsunut. Ja kun Herra sanoo, että sinä olet minun, niin onko siinä omistusoikeudessa mitä epävarmuutta? Ja selvää. Eikö se ole aika selvää, kelle sä kuulut? Sä olet minun. Aviopuoliso voi sanoa omalle aviomiehelle tai omalle aviovaimolle, että sä kuulut mulle. Okei, näin onkin, näin pitääkin olla. Mutta itse asiassa se aviomieskin kuuluu Jumalalle. Ja se aviovaimokin kuuluu ensisijaisesti Herralle. Olkoon mies niin kuin hänellä vaimoa oliskaan ja vaimo niin kuin hänellä miestä oliskaan. Ja puhukoon asiansa Herralle ja kuulukoon Herralle. Amen. Kuuntele, miten vielä, onko näistä joku asia, mikä sun elämästäsi vielä puuttuu, ettei sitä tässä mainita. Sinä olet minun. Jos vetten läpi kuljet, olen minä sinun kanssasi. Jos virtojen läpi, eivät ne sinua upota. Ootko kokenut olevasi semmoisessa suon silmäkkeessä, että kerta kaikkiaan sä oot ihan varma, että sun uskosi on. Se uskosi on joutunut haaksirikkoon, että sä et niin kuin tästä selviä. Miten helposti tulee semmoinen tunnetila. Miten helposti se tulee kuule varmemmankin ja vahvimmankin uskovan sydämeen. Huomenna aamuna sä saatat herätä ja sä oot ihan halleluja kukkuloilla ja kaikki on niin ihana ja sulla on kiitos mieli. Ja sä muistat kaikki ne hyvät työt, mitä Herra teki sun elämässä. Voi olla, että muutaman päivän päästä, kun sä heräät aamulla, niin joku on niin kauhean vaikeeta. Ja miksi mä oon niin ahdistunut ja voi kauheita, mun sydämessä on paha oloja. Tiedätkö, mitä tuossa hetkessä kannattaa, ihan mä suosittelen, mitä sun kannattaa sillä hetkellä tehdä, kun ei sulla ole oikein tietoa, mikä tässä nyt ahdistaa. Vihollinen hyvin, meidän vastustaja on hyvin
ovela vetämään sieltä entisestä elämästä niitä asioita siihen tapetille ja sanoa, että katos näitä juttuja. Mutta siinä vaiheessa minä ainakin teen niin, että jos tämmöinen tilanne tulee, enkä mä tiedä oikein syytä, niin tiedätkö mitä minä teen? Jäänkö minä nukkumaan koko päiväksi sänkyyn, enkä herää ollenkaan, onko ne huono olo? En. Vaan minä sanon Jeesuksen Kristuksen nimessä irti minusta. Sinulla ei ole mitään valtaa minuun, sinä väistyt minusta. Tämä on Herran päivä, jonka hän on luonut, että sä et kosketa minuun. Selittämätön, hankala olo, huono olo, ahdistus, se täytyy meillä uskovilla olla hereillä tietämään, mitä voi olla silloin tapahtunut. Jos virtojen läpi eivät ne sinua upota, jos tulee läpi käyt, et sinä kärvenny, eikä liekki sinua polta. Sillä minä olen Herra sinun Jumalasi, Israelin pyhä, sinun vapahtajasi. Minä annan sinun lunnaiksesi Egyptin, sinun sijastasi kuusin ja seepan, koska sinä olet minun silmissäni kallis. Aamen. Ja suuri arvoinen. Voi miten monesti rukouspalvelussa saattaa tulla ihminen, jolle Herra sanoi heti, että sinä olet minulle arvokas, minun rakkaani. Ja se ihminen on ollut jostakin syystä syrjitty. Hän sitten sanoi, että hän ei saanut rakkautta koskaan. Ja Herra sanoi hänelle välittömästi, sinä olet minulle arvokas tyttäreni. Hän sanoo tässä, sinä olet minun silmissäni kallis ja suuri arvoinen, ja koska minä rakastan sinua. Ajattele, kun Herra nakuranta meitä, niin mikä siitä puuttuu, kun Herra rakastaa meitä. Muistetaan, se nakuranta on sillä tavalla, että vaimot opettelee sanoa miehelle ja miehet vaimolle, että nakuranta, ja se tarkoitti afrikaanin kielellä, minä rakastan sinua. Sitä voi joskus käyttää eri kieliä ilmaistaakseen rakkauttaan omalle aviopuolisolleen. Eikö vaan? Tai sisko siskolle ja veli veljelle. Minä annan ihmisiä sinun sijastasi ja kansakuntia sinun hengestäsi. Älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi. Minä tuon sinun siemenesi päivänkoiton ääriltä, päivän laskemilta. Minä sinut kokoan. Tämäkin on lupaa, että Herra kokoaa meidän rakkaat. Ihan sieltä eksyksistä olevat hän kokoaa. Luoksestaan ensisijaisesti Israelin kansalle tuleva sana. Mutta me saadaan omistaa, tiedätkö, kaikki Jumalan sanasta itselle. Eikö se ole ihana? Tämä on semmoinen aarearkku, että kuule, sä saat ammettaa täältä ihan joka päivä. Lisää ja lisää, jos tuntuu, että ei vielä riitä, niin rakas, ammenna lisää. Syö ja ammenna pelastuksen lähteistä ilolla. Amen. Onko seurakunnassa kaikki hyvin? Amen. Kiitos Jumalalle. Sinä muistat, miten Luukassa kerrotaan eräästä miehestä, joka oli saanut papilliset tehtävät. Sen osastolta määrättiin nyt Sakaria sitten tekemään sinne kaikkein pyhimpään palveluksen työtä. Ja hän sinne meni sitten suitsuttamaan omalla vuorollaan, kun hänelle oli sattunut arvalla tämä vuoro. Ja Sakarias menee sinne, ja kun hän menee sinne, niin 1, 2, Jumalan kirkkauden enkeli ilmestyy siihen. Ja mitkä ovat hänen sanansa? Hän sanoo ensimmäisenä, älä pelkää. Älä pelkää, Sakarias. Sinun rukouksesi on kuultu. Jumalan edessä sinun rukouksesi on kuultu. Eikö se aika erikoinen asia, että Herra aina sanoo ensi enkelinkin suulla, älä pelkää. Koska kun taivaallinen kirkkaus ilmestyy meidän koteihin, niin kyllä se meidän sydäntä sykähdyttää. Tässä tapauksessa hän oli siellä pyhimmässä. Tapasi tämän miehen suitsuttamastaan. Sinun vaimosi tulee raskaaksi. Elisabet tulee raskaaksi. Oli valtava ihana sana. Pelko valtasi Sakarian sydämen. Mitä on, kun pelko valtaa sydämen? Se on tilanakin tunne ja olevana tilanakin, niin se on aika ahdas. Hädin tuskin sun hengitys kulkee. No mitä tapahtuu sitten Marialle, jolle enkeli sanoi, että terve armoitettu. Herra on sinun kanssasi. Ja Mariallekin tulee sanat, älä pelkää, älä pelkää. Mitä tapahtuu, kun paimenet oli kedolla yöllä paimentansa laumaansa? Yhtäkkiä valtava kirkkaus tuli sinne niin ja enkelit tuli taivaasta. Ensimmäinen sana, miten älkää peljätkö. Taas tasoitetaan tilanne. Enkelit sanoo, älkää peljätkö. Meillä on teille kerrottavana suuri ilo.
Onko tämä suuri ilo kohdannut sinut jo? Onko? Se suuri ilo, kun kohtaa meitä, niin aamen. Me jaksetaan silloin kaikki muukin. Eikö vaan? Matteus 10 sanotaan näin. Ei ole opetuslapsi opettajansa suurempi, eikä palvelija parempi isäntäänsä. Opetuslapsille riittää, kun hänelle käy niin kuin hänen opettajalleen, ja palvelijalle, että hänelle käy niin kuin hänen isännälleen. Jos he perheisäntää ovat sanoneet Belzebuluksi, kuinka paljon enemmän hänen perheväkeään? Ja Jeesus sanoi, älkää siis peljätkö heitä. Vaikka sieltä tulee kuulen nuolia ja sadetta ja vaikka minkälaista tulee sieltä maailman taholta meidän elämää, niin meidän tulisi muistaa se sanoa, että älkää peljätkö heitä. Herra sanoo, sillä ei ole mitään peitettyä, mikä ei tulisi paljastetuksi, eikä mikään salattua, mitään salattua, mikä ei tule tunnetuksi. Eli kaikki tulee eräänä päivänä piilon peitostaan esille. Kaikki. Kaikki. Ja sen takia, että tänä päivänä on hyvä mun ja sun elämässä, että ei ole mitään sellaista, minkä me salassa ollaan kätketty ja ajateltu, tuota ei saa kukaan tietää. Sillä se päivä on tuleva, kun kaikki täällä sanotaan, minkä minä sanon teille pimeässä, se huutakaa päivän valossa ja minkä kuulette kuiskattavan korvaan, se julistakaa katoilta. Eli avoimesti. Mutta tähän hetkeen on ihana todeta se, että kun me tunnustetaan itsessämme sitä jotain vääryyttä, vääränlaista suhtautumista, syntielämää kenties, niin Jumala on niin armollinen, että kun me menemme totisella sydämellä, vilpyttämällä sydämellä Herran eteen katuen, niin hän antaa anteeksi. Se on niin lohduttava se lause, kun Herra sanoo, että minun armossani on kylliksi. Jos Jumalan armo, rakas, riittää sinulle, ja se on vielä kylliksi, niin mitä vielä puuttuu? Ei mitään. Hallelujaa. Hän sanoi täällä, älkää peljätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät voi tappaa sielua. Vaan ennemmin peljätkää häntä, joka voi sekä sielun että ruumiin hukuttaa helvettiin. Aamen. Häntä meidän tulee peljätä. Eikö kahta varpusta myydä yhteen ropoon, eikä yksikään niistä putoa maahan teidän isänne sallimatta? Ovathan teidän päänne hiuksetkin kaikki luetut. Älkää siis peljätkö. Te olette suurempi arvoiset kuin monta varpusta. Sen tähden jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, minäkin tunnustan isäni edessä, joka on taivaassa. Ja joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin kiellän isäni edessä, joka on taivaassa. Älkää luulko, että minä olen tullut tuomaan rauhaa maan päälle. Ei, en ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan. Älkää peljätkö. Tiedätkö, mitä pelko tekee helposti? Sanankin mukaan sana sanoo, että pelko panee meille tavallaan niin kuin paulan. Pelko orjuuttaa meitä. Pelko on hirvittävä huono isäntä meidän elämässä. Se alkaa orjuuttaa meitä, ottamaan sijaa meidän elämästä niin, että me tavallaan niin kuin, me pikkuhiljaa hyydytään uskon elämässäkin. Minä tiedän, että monet ei käsittele pelkoasiaa näin, mutta mulle Herra on siitä puhunut, että pelko on ihan henkivalta, joka sitoo silloin, kun se sitoo tämmöisenä kahleena ihmistä. Ja Jeesuksen Kristuksen nimessä pelon henki on sidottavissa ja se väistyy. Tiedetään tämä tuttu raamatun paikka. Minä en antanut teille pelkuruuden henkeä. Siinä puhutaan pelkuruuden hengestä. Vaan mitä hän antoi? Voiman, rakkauden ja raittiuden. Terveen mielen hengen, sanoi toinen käännös. Eli hän antoi tämän kaiken muun sen pelon sijaan. Älkää peljätkö. On ihana raamatun paikka Matteuksessa. Siellä Herra kohtaa opetuslapsensa. Matteuksen evankeliumin 14. luvussa kerrotaan näin. Herra on laskenut kansan syömästä, hän on juuri tehnyt sen valtavan ihmeen. Vaan niin kuin siunas eilisessä kokouksessa, kun oltiin, kun laulettiin semmoista ihanaa, että Herra opeta meitä omastamme niin kuin jakamaan. Tämmöinen ihana lahjalaulu.
Ja sitten mä mietin, Herra näytti mulle sen pienen pojan, jolla oli niitä eväitä. Äiti oli pannut varastana hänet sinne niin kuin hän lähti. Halusi lähteä kuuntelemaan varmaan ihmiset kerääntyi Jeesuksen ympärille. Hänkin halusi lähteä. Äiti varusti pojan matkalle, uskon näin olleen. Ja kun häneltä tullaan pyytämään niitä ainoita eväitä, niin mä voin kuvitella, miten sen pojan sydän saattoi sykkiä, kun hän antoi ne kaikki, mitä sillä oli. Koska mestari kysyi, hän antaa. Ja miten se pieni poika voi iloita, että siis mun eväistä näin valtava määrä ihmisiä tuli ravituksi. Hän antoi, jakoi sen omasta, jakoi kaiken, jakoi sen yhden lesken ropon saakka sen, mikä hänellä oli. Ja sai nähdä Jumalan ihmeen, kun niin paljon jäi vielä ylimäärästäkin. Ja tämä on valtava, 5000 tulee, ruokitus 7000. Ja se on vaan Raamatun mukaan miehiä. Uskon, että hyvin monella oli oma aviopuoliso, mä korostan sitä omaa aviopuolisoa. Ja sitten siellä saattoi olla monta lasta. Jotenka lukemat oli luultavasti paljon isommat kuin se 5000 tai 7000. Ja jotenkin mun tuli ilo sydämeen niin, että pieni poika ymmärsi, mitä on jakaa omastaan. Se on valtavaa. Jeesus oli tehnyt tämän ihmeellisen asian ja laskettuaan kansan luotensa hän nousee vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan. Ja kun ilta on, hän on vielä siellä yksinänsä. No nyt on opetuslasten venhe monen vakomitkan päässä siellä aaltojen ahdistamana, sillä tuuli on vastainen. Ja neljännellä yövartijalla Jeesus tulee heidän tykönsä kävellen järven päällä. Tämä oli niitä ihmeellisiä, voimallisia tekoja, mitä Jumala teki, mitä kukaan koskaan ei ole voinut tehdä aikaisemmin. Eli Jeesus käveli vetten päällä. Jeesus käveli vetten päällä. Sellaista valtavaa uskoa, mikä Jeesuksella oli, mihin hän meni, mihin hän kosketti, mihin hän kävi loppujen lopuksi ylösnousemuksensa jälkeenkin lukittujen ovien läpi ja seinien läpi. Ei mikään estänyt häntä. Nyt hän kävelee siinä, hän huomaa lasten hädän, kun opetuslapset näkee nyt hänen kävelevän järven päällä peljästyvät he. Ajattelen, mikä tulee heillekin ensimmäisenä mieleen. Aave! Se on aave! Mikä on kauheampaa kuin nähdä kummitusjärvellä. Se on aave, se on joku henki, joka tulla liikkuu. Ja pelkäävät. Oletko joskus tämmöisiä olemattomia asioita pelannut? Ehkä joskus lapsuudessa ihmiset, me ollaan saatettu lapsena pelätä pimeätä tai pelätä niin sanottuja aaveita tai kummituksia. On paljon ihmisiä, jotka pelkää tämmöistä, mitkä on todella olemassa, olemattomia, niitä ei ole. Ei opeteta lapsia eikä pelotella millään tällaisilla asioilla. Se on niin, niin turhaa. Nyt Jeesus siellä tulee ja opetuslapset peljästyivät ja sanovat, se on aave. Ja he huusivat pelostaa. Voi vain kuvitella mielessään, miten pojat siellä karjuu kauheasti ja ehkäpä käyvät toistensa lähelle, että mikä tämä on. 1, 2, sieltä tulee ääni. Puhuttelee heitä ja sanoo, olkaa turvallisella mielellä, minä se olen, älkää peljätkö. Olkaa turvallisella mielellä, minä se olen, älkää peljätkö. No pojat ymmärsivät, että tämä on mestari ääni, mutta sittenkin. Herra, Pietari sanoo, jos se olet sinä Herra, niin käske minun tulla tykösi vettä myöten. Niin hän sanoi, Jeesus sanoi, tule. Ja Pietari astuu ulos venneheestä ja kävelee vetten päällä mennäkseen Jeesuksen luo. Kyllä kuule, Jeesuksen luo meneminen on monta kertaa vetten päällä kävelemistä. Kun meillä upottaa ne asiat, että meidän täytyy uskossa mennä vettä pitkin vaan Jeesuksen luo. Kun Herra sanoi sinulle, tule, niin tiedä, että silloin pitää olla jo liikettä jäsenissä. Silloin pitää olla jalossa jo liikkumista, kun Jeesus sanoo, tule. Silloin ei mietitä, että olikohan se, tarkoittikohan se Jeesus sitä, tarkoittikohan se minua. Minua kun Jeesus tarkoittaa? Aina kun hän kutsuu, meidän täytyy lähteä liikkeelle. Hän sanoo, tule. Ja Jeesus pyysi ja Pietari astui ulos veneestä. Mutta nähdessään kuinka tuuli, hän peljästyi taas jälleen kerran. Ja rupesi vajoamaan ja huusi sanoen, Herra auta minua. Voi siinotto olkoon tämä sana, joka tuli Pietarin suusta. Kun mies alkoi vajoamaan, hän huusi Herran puoleen. Herra, auta minua. Ei ole Jeesus tänäpänä kauempana miehistä ja naisista, jotka huutavat vajotessaan. Herra, auta minua.
Se on se sana, joka joskus unohtuu silloin, kun ollaan tukalassa tilanteessa. Yritetään inhimillisiin konstein päästä tulla autetukseen. Niin Jeesus kohta ojensi kätensä, tarttuu häneen ja sanoi hänelle, sinä vähäuskoinen, miksi epäilit? Miksi epäilit? Jeesus oli jo sanonut, tule, sinä vähäuskoinen, heikkouskoinen, miksi epäilit? Tiedätkö, uskovan sydämen maaperään ei kuulu tämmöinen sana ollenkaan kuin epäilys, koska se murtaa meidän uskoa. Epäusko aina murtaa uskoa, kun meidän tulisi vahvalla uskon rohkeudella murtaa epäuskoa. Eikö vaan? Hallelujaa. Ja kun he sitten olivat astuneet veneeseen, asettui tuuli. Hallelujaa. Voit musta ihana kuule, kun Jeesus astuu sun purteeseen, kun Jeesus astuu mun ja sun veneeseen, niin kuule kaikki myrskytaukoa. Kaikki se kauhea hämmennys ja kaikki se sekasorto ja se kaikki ne asiat, jotka on täysin sekasi, ne selviää, kun Jeesus tulee siihen samaan veneeseen meidän kanssa. Toisaalta mietitään, kun opetuslapset hätäili, kun kauhea tuuli kevään. Jeesuskin oli mies. Hän oli aina joskus väsynyt. Hän oli pistänyt nukkumaan sillä hetkellä. Ja hänelle sitten, Herra tulee, että Herra me hukumme. Etkö sinä yhtään välitä siitä, että me hukutaan? Jeesus sanoo, missä on teidän uskonne? Jeesus nuhtelee tuulta ja saman tien sanoo sanassa, että tulee tyven ja tuuli asettuu. Ja taas opetuslapset pelkäävät sitä voimaa, mikä hänessä on. Täällä Johanneksen me tiedetään se Raamatun paikka, missä Herra sanoo meille jokaiselle, muistat Raamatun paikan, jossa Herra sanoo, tämä on hyvin pieni raapasu tähän asiaan Raamatussa, mitä on pelko ja pelätä. Mutta lohduttavaa siinä on se, että Herra sanoo aina meille, että älä pelkää. Sinun ei rakkaani tarvitse pelätä. Minä olen sinun kanssasi, minä autan sinua, minä siunaan sinua. Ja vielä kun sanotaan siellä Raamatussa, rakkaudessa ei ole pelkoa. Onko sun rakkautesi Kristukseen niin vahva, että siinä ei ole pelkoa? Sillä pelko synnyttää rangaistusta sanan mukaan. Ja sitten jatketaan vielä, se joka pelkää, ei ole täydellisesti oppinutkaan tuntemaan rakkautta. Kristusta Jeesusta siis. Mä oikein tässä hetkessä kiitän siitä, että kaikki pelon ja pelkuruuden henki väistyy Jeesuksen nimessä. Joku on kuule niin nuorikin, saattaa olla teiniässä olevan nuori, joka niin pelokas, ettei uskalla edes ystäviä tavata. Hänen tuskin koulussa käydä. Ja mä haluaisin rohkaista sinua ystävää, että pelkuruuden henki on sidottavissa Kristuksen Jeesuksen nimessä. Ja minä tiedän, mistä mä puhun, sillä minä olen vapautunut pelkuruuden hengestä. Mä tiedän, mistä mä puhun. Mä tiedän, että Herra voi vapauttaa. Sen takia mä haluan rohkaista sinua. Herra haluaa myöskin sinut vapauttaa ja sun lapsesi ja sun läheisesi. Pelastaa. Me tarvitaan yksin omaan ainoastaan ja vain terve Jumalan pelko. Tervettä Jumalan pelkoa me tarvitaan itse kukin. Hallelujaa. Pelkoa ei rakkaudessa ole. Amen. Kiitos Herra. Kiitos Herra, että sä opetat meitä luottamaan sinuun. Kiitos Herra, että me saadaan jättää kaikki semmoinen pelko ja epävarmuus Herraa. Me saadaan tulla täydessä uskon rohkeudessa ja varmuudessa sun eteesi, Herra. Ja luottaa, että sinä et lähetä meitä pois, kun me sinun tykösi tullaan uskossa rohkaistuna. Ja sinä, joka et vielä tunne Jeesusta, tiedä, että sinäkin voit rohkeasti mennä Herran eteen. Katuvaisena, syntisenä, puhdistumaan verilähteillä, yljän veren lähteillä puhdistutaan kaikesta saastasta ja synnistä. Ja se on täydellinen, ihmeellinen teko. Ei hän tee puolinaista tekoa, ei hän tee semmoista vajaavaista, että jotakin kohtaa vähän ja loput jää vielä. Ei, vaan hän puhdistaa täydellisesti meidät pois kaikesta synnin saastasta. Jeesuksen veren tähden. Kiitos Isä, että sä kuulet meitä tänään. Kiitos, että sä armahdat meitä tänään. Sä oot valmistanut tämän päivän. Me tahdomme kiittää tästä. Herra, kiitos, että sä ojennat kätesi nyt tätä seurakuntaa kohtaan, tätä kotiseurakuntaa kohtaan siellä. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua.
Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Sen rauhan, jota Herra sanoi, että rauhan minä annan teille, minun rauheni, sen minä jätän teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön sinun sydämesi olko murheellinen. Älköön käpeä.